Eevi! Mikä toi kolina on? Ihan kuin joku kaivas kultaa. Kunhan se naapuri löytänyt jotain arvokasta. Mä menen kattoo. Se on pihaa tähän asti ihan jäässä. On varmaan laittanut sitten jotain märkää ja nyt harmittaa. Arvasin! Että jotain vilunkia tässä on. Käyttääköhän se niitä paperipusseja ollenkaan? En tiedä. Vai onko se kuitenkin laittanut sinne jotain arvokasta?